Missä se helvetissä? No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossunolla, on 7 ja nyt mä pistän teille tämmösen videon Urban kanssa. Elikkä vähän aikaa sitten ennen joulua Urpo tuli meille ja me kuvattiin silleen, että se pelasi VR:llä Until Dawn Rush of Blood, elikkä semmoista VR-kauhupeliä. Ja mä päätin tähän siitä videon ja toivottavasti pidetään tästä videosta ja kiitto Urpalle, kun oli mukana. Tai kun pääsiössä tuli kuvaamaan tätä videoa, koska tää peli on aika kuumottava, mutta Urpo ei silleen pelännyt paljon. Ja Urpan kommentaari tällä videolla on ihan 6-5, että sen takia tämä video on mun mielestä hyvä. Et kiitti Urpolle. Ja muistakaa mennä tilaa Urpan kanava, linkki deskissä siihen. Jos ette ole vielä, niin käykää tilaa sen kanava. Ja jos jotkut miettii, että milloin mä niin kuin pistän Urpon trollausvideo tai mitään muuta videoa Urpan kanssa, että mä pelaan Urpan kanssa, niin varmaan nyt vuodenvaihteessa, koska Urpan pelikielto loppuu nyt vuodenvaihteessa. Ja sen jälkeen sitten pystyy tekemään niitä videoita sen kanssa. Et joo, että vuodenvaihteen jälkeen ja niin, et jättäkää tykkäys, koitetaan saada tällä videolla 100 tykkäystä, niin todennäköisesti tulee mahdollisimman pian sitten Urban Trollaus-video niin sitten kun mä ehin, joo. Mutta ei mulla mitään muuta, toivottavasti pidätte videosta, mä oon Kossu007, moro, nähdään seuraavalla videolla tai striimillä. Noni, nyt on kuvaus päällä, oot sä valmis? I am ready. Okei, joo. Käydään start. Joo, eli sä pelaat mikä ton kentän nimi on? Painajaislasku. Okei, okay. No niin. Eikä... MA Gunstart. Joo. Millä fiiliksillä? No vähän... Boy. Hä? Mä tein helpon, koska... Joo, me ollaan niin pro-pelaaja. Joo. Ja kannattaa varmaan jonkunlaista puhetta koko ajan pitää yllä. Joo. Miksi tää mies näyttää niinku, ihan luultais niinku John Wick, mutta sillä on vähän eri kostume. Ai John Wickiltä? Niin. Voinko mä ampua itteni? joka aina kun pystyy ampua. Voisi mä ampua itteni? Mut hetkonen. Mulla on pistooli ja haulikko nyt. Mhm. No toi näyttää jo mun kiinkulle. Ai niin, ja kohta joulu. Miks tässä on jotain random... Oh shit, miks tässä on jotain random numeri? Kattokaa paljon mun kädet härisee. Jännittääkö? Mitä? Jännittääkö? Bish. Vähän. No. Sä näytät mun tulevalle vaavelille. Saatelit mä tee susta vohveleita. Mikä sen nimi on? Sen nimi on Brittany. Voi! No, mei vaan sängylle. Mä tiedän, että se oli vaikea ero. Peukalla napisti muuten lataamaan noihin kertaan. Se pitää ladata aseet. Mua pelottaa. Lataa aseet! Okei. Okay. Oliko kiva? Little bit scared. Julskinkka. Näytätpä hyvältä. No nyt kuka sä oot? Turpa. No? Miten menee? I expect me to die. Jourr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 
Kuka haluaa maistaa? Yummy. Kädet ylös. Miks mulle tulee mieleen tässä se juusärnen mesiksiksiks? Niinku vaan TikTokke. Onks TikTokit hyviä? Varo päätä. Kuka hirtti sut? Torttu. Äiti. Se
Ootsä sulkenut sun silmät? En. I hit the dab like Wiz Khalifa. You play with them balls like a FIFA. Okei, mä en ole kopiraatti. Voinko sä mennä päänsä? Mitä löit sun pään tohon? Hei, kato, sä oot sinne. Äiti! Onks mun joulutorttu valmis? Pick your nose! Äiti! Miks mä en pääse sopalle? Ei. Johnny, Johnny, yes, papa. Why? Mä tiedän, mä oon syötävän hyvä. Ah, oliks se siinä? Oli. Saas mä testata tätä uudelleen. Eikö palaa toista kenttä? Mä otan helpon aina, koska mua on vaikea triggeröidä. You can't attack me. Ei itkeä saa, ei miruta saa. Ammun sua päähän joulu. Ei kun en mä tiedä. No kuka hitto mulle nauraa? Hitto, älä kiusaa mua. Aha. Moi Perttu. Hei, Hektone. Mulla menee pistoolit. Ammun sen linnu. Siisti. Rauno. Tämä on videopeli. Perttu! Missäs helvetis? Missäs helvetis? Tu mä ammun sut ja sun mummos. Minkä vaikeusta sä otit? Helpon. Sä kuolit. On se niin pro player. No niin, nyt se jäbä tulee uudestaan. Anna sille pusu. Nice. Sä sait ne. Let's go. Oot käyttänyt aseita aikaisemmin? Ampunut pari ihmistä. Mä en kyllä yhtään tiedä. Mummo! Ketä noin? Oikein vai vasen? En tiedä. Sä tiedät sä edes eroa, kumpi on oikein vai vasen? Kumpaa sun sinä olet kumpaa suuntaan sä menit? Menit sä oikealle vai vasemmalle? Sinne minne tie ei vie. Hei, mä oon kunnon vanha reissumies, että turme kiinni. Mate! M8. Die already. Onks sulla joku fetisi kosketella ittees? Mulla ainakin. Ei itkeä saa, ei meluta saa. Mummaa kyllä syödä saa. Tää peli on siitä simple, että sä voit pelätä, mutta sä et saa hävetä. Kukku. Mitä Janssonin fileitä sääkin syöt? Mun mumma ei tehnyt mulle leipää. And where's my sandwich, bitch? Siis missä Perttu? Perttu, tuu tänne, mulla on yksi näistä. Mä haluun kavereita. Roopo. No? Miks tää hidastuu? En mä tiedä, sä oot varmaan niin läski. No, samat sanat. Miks sä oot lintuja? Koska mä ammun sut. Perttu. Sattuuks sua? Kaaduit sä? Oot sä ok? Kissa syö itses. Missä se kissa on, Perttu? Ostit sä kissan? Mä sanoin, että mä oon allerginen. Pelataanko me sitä amerikkalaista jalkapalloa vai ei? Mitä säkin oot siinä yrittänyt chillailla? Kun mä täällä nautin näistä rakkaista lapsista. Sä antaa tulla piikkiä. Ammu Perttu, sä antaa sulle piikkiä.
Mä tiedän, mun amfetamiinit on sulla. Mä tiedän. Mä tiedän, sä oot surullinen, koska me erottiin. Perttu. Oot täysin ehkä mun jo. Siis, toivottavasti. Onks se mies vai nainen? Mies. Mikä diabeettisen ongelma sullakin on? Perttu! Mä tiedän anoreksia. Hän jäpä tuli kyyti. Ai että! Sä haluat tota revanssimatsin vai? Eiks äiti kertonut sulle, että veljää ei saa lyö? Jaakko! Mikä sun ongelma oli? Sun piti ampua niitä tynnyreitä aina, kun se tyyppi. Etkä sä sanoit, että alkaa uudestaan? Joo, koko mappi uudestaan. Sun menee hyvin. Oh, joku heittää tuonne ylälle. No niin, menit rikkomaan. Onks tää niinku Baldi's Basics? Mate. Sä oot hammaslääkärillis. Apua. Tuleeks Sara ulos? Joo, se on Sara. Joo, mut pääsit onkin läpi, pelasit 2 mappia, nice. Joo. Mitä mieltä oli? No ihan hyvä peli, että... Joo. Kiitti tästä. Katsotaan minkälainen video mä teen tästä. En mä tiedä milloin mä tän teen. Joo. Tää en nyt ennen joulua. Mä veikkaan, että tulee joulun jälkeen. Onko tulee jotain tähän videon loppuun? Että suosittelen teillekin, jos ikinä teillä on vaan VR:lla sitten näitä, niin sanotaan, että kiitti Pertulle ja Jaakolle, että tuli mukaan. Okei, ota noin VR:lla sit pois. Että joo. Kiitti Perttu.